Sami Keijonen tässä Foxnet-yhtiöstä. Tervehdys. Tässä demossa olisi tarkoitus demota hieman, miltä Paytrail Payment Gateway näyttää noin asiakkaan näkökulmasta ja minkä näköinen ostosprosessi siitä syntyy. Eli Paytrail Payment Gateway on käytännössä lisäosa Easy Digital Downloads-lisäosalle, jolla käytännössä pystyy myymään mitä tahansa digitaalisia tuotteita. Esim. Kursseja tai WordPress-lisäosia tai teemoja tai e-kirjoja tai mitä tahansa digitaalisia tuotteita. Tässä muutama testi, lataus. Tässä on vähän sekaisin nyt englannin kieltä ja suomen kieltä, mutta pääsääntöisesti tietysti kaikki toimii suomen kielellä. En jaksanut kääntää kaikkia nyt erikseen tässä englanninkielisellä demosivulla. Otetaan tosta muutama lataus, jonka halusin ostaa. Olkoon nämä vaikka WordPressin lisäosia. Ja ei kun kassasivulle. Tässä on ihan normaali Easy Digital Downloads kassasivu, jossa näkyy mitä tuotteita olet ostamassa ja millä hinnalla. Ja maksutapoin valinnoissa näkyy meillä nyt tämä Paytrail maksutapa siinä vaiheessa, kun olet aktivoinut tämän kyseisen lisäosan. Olen nyt tällä hetkellä kirjautunut tähän jo valmiiksi sisään, niin tässä näkyy jo valmiiksi minun sähköpostiosoite, nimi ja sukunimi, joka noin sähköpostiosoite ja etunimi pitää minimissään syöttää, jotta Easy Digital Downloads ja sitä kautta Paytrail lisäosa toimii. Sen jälkeen kun olet valmis ostamaan, niin ei kun vaan painetaan osta painiketta ja lisäosa ohjaa sinut Paytrail maksutilille, jossa näkyy nämä suomalaisen verkkopankkien vaihtoehdot ja käytännössä siinä näkyisi myös tarvittaessa nykyisin tämä Paytrail-tili, sitä ei tähän demotunnuksella nyt tässä on näkyviin. Valitaan tuosta vaikka osuuspankki ja näillä kaikilla pankkiyhteyksillä on omat demotunnukset, joita voi tämmöisellä testisivulla käyttää. Eikä tarvitse avainlukulistaa tuohon syöttää erikseen. Sen jälkeen kun olet varma, että haluat nämä tuotteet ostaa, niin ei kun vaan verkkopankissa hyväksytään tuotteet ja tämän jälkeen lisäosa ohjaa takaisin meidät meidän omille sivuille ja saadaan jonkunnäköinen vahvistus siitä, että osto on onnistunut ja hieman oston tapahtumaan liittyviä tietoja ja tästä voitaisiin käytännössä ladata halutut tiedostot, mitä zip-fileja tai pdf-ia tai mp3 ikinä oletkaan sinne admin puolella lisännyt. Mutta tässä lyhkäinen demo siitä, miten Paytrail Payment Gateway eli Paytrail maksutapa toimii noin käyttäjän näkökulmasta. Otetaan sitten erillisessä videossa, miten admin puolella pystyy säätämään muutamia asioita.